Mistin rotuiset koirat, eli Shetlandin lammaskoirat, ovat erittäin suosittuja agilitissa. Nimenomaan niiden nopeuden ja myöskin kuuliaisuuden takia, eli niitä on erittäin helppo opettaa ja he pitävät yhteistyöstä ohjaajan kanssa. Niin kuin nähdään, niin Mistillä ja Jaanallakin on vauhtia. Kepeillä tuli virhe. Eli tuo 12 kepin sarja täytyy suorittaa oikeassa järjestyksessä niin, että jokainen keppiväli pujotellaan ja niin, että keppeille mennään sisälle keppien oikealta puolelta ja vastaavasti tullaan sitten vasemmalta puolelta ulos. Se on jännä, kuinka heitä muut viisainen faktaa missään. Jaanalle ja Mistillekin tuli matkan varrelta hylätty suoritus johtuen väärästä radasta.